Positiivisesta rankaisusta puhutaan, kun koiran ympäristöön lisätään jotain epämiellyttävää. Se, mikä on koirasta epämiellyttävää, on koiran päätettävissä. Kouluttaja ei voi päättää, kuinka koira kokee asiat. Tässä esimerkiksi Tsaki yrittää poistua paikalta juuston haistaessaan. Kun taas Yeti tekee mitä vain saadakseen juustoa. Juusto toimii siis Tsakille tavallaan rankaisuna ja Yetille palkkiona. Positiivisen rankaisun käyttö on erittäin haastavaa. Oikea ajoitus on äärimmäisen tärkeää, jotta rankaisu kohdistuisi oikeaan asiaan. Rangaistuksen voimakkuuden säätäminen on myös vaikeaa. Liian kevyt rangaistus ei toimi, ja liian voimakas rangaistus taas horjuttaa koiran luottamusta ihmiseen ja tekee koirasta epävarman ja passiivisen. Jos rankaisuun turvaudutaan, kannattaa käyttää esimerkiksi suihkausta vesipullosta tai muuta vastaavaa, joka on epämiellyttävää, mutta ei vahingoita, ja mikä ei kohdistu suoranaisesti ihmiseen. Positiivisen rangaistuksen on seurattava aina, kun koira tekee kiellettyä asiaa. Rangaistuksen teho hiipuu aikaa myöten, eikä se opeta koiralle sitä, miten sen tulisi käyttäytyä. Tästä syystä positiivista rangaistusta on syytä välttää koulutuksessa ja tapakasvatuksessa. Oikein käytettynä positiivinen rankaisu on tehokas toiminnan keskeyttäjä ja välillä hyödyllinen. Paljon käytettynä positiivinen rankaisu tuo mukanaan asioita, joita kukaan ei toivo. Positiivinen rankaisu saattaa kohdistua väärään asiaan tai jopa useampaan asiaan. Kaikkeen siihen, minkä koira rekisteröi rankaisun hetkellä. Jos koiraa rankaistessaan se samalla havainnoi lapsen, saattaa koira alkaa pelätä lapsia. Pelko yleistyy hyvin helposti, joten pahimmillaan noidankehä on valmis. Lapsipelko saattaa yhdistyä myös polkupyöriin, jos seuraavalla kerralla lapsen nähdessään on mukana myös polkupyörä. Loppujen lopuksi omistaja ihmettelee, miksi koira pelkää polkupyöriä, vaikka niiden kanssa ei koskaan ole tapahtunut mitään epämiellyttävää. Usein tapahtumat eivät ole näin suoraviivaisia ja tapahtumien kulku selvästi nähtävissä, joka vaikeuttaa luonnollisesti pelon alkulähteen keksimistä. Siitä huolimatta pelkoja voi hoitaa pois siedättämällä ja vasta ehdollistamalla. Mutta niissäkin on väärin käytettynä riski, että ongelma pahenee. Kannattaa siis ottaa yhteyttä asiansa osaavaan ammattilaiseen, jotta ei varmasti tee koulutusvirheitä, jotka vievät asiaa huonompaan suuntaan. Positiivinen rankaisu on aina koiralle uhka. Pelon purkautuminen aggressiivisen käyttäytymisen on ongelma, jota on hyvin vaikea korjata kotikonstein, eikä ammattilainenkaan siinä aina pysty auttamaan. Harkitse siis tarkkaan, milloin ja miten käytät rankaisua. Taitava palkkion käyttö mahdollistaa sen, ettei positiivista rankaisua tarvita ollenkaan.